Se olisi nyt tälle päivälle kalusteiden teko päivä. Jollekin ripustettaville jutuille pitäisi saada paikka, mihinkä ne laitetaan. Ja mitkään kaupan tarjoamat tavan telineet, niin ne ei mulle kyllä kelepaa, joten ruvetaanpa tekemään itse. Vanha uppotukin pätkä, niin ei muuta kuin uuteen tehtävään. Tämmönen värkkihän siitä nyt tuli. Oksia on vähän sinne ja tänne, mutta niinhän niitä pitää ollakin. Ei muuta kuin istuttamaan tuo runko paikoille ja kovan käyttöön. Ensimmäisenä niin pistetään tähän reikään sen verran tuota silikoonia, että se varmasti tarttuu. Ei muuta kuin säätöhommi nyt. Minäpäs voin vähän tässä näytä tätä käyttötarkoitusta, että mihinkä minä tämän suunnittelin. Ei muuta kuin myyntiä.